Siis katsokaa tätä Motherfuckeria. Aivan täysin käsittämätöntä, just tämmösiä juttuja mä vihaan kaikkein eniten peleissä, että pitäisi osata pelata. Se on mun mielestä täysin ennenkuulumatonta ja epäreilua vaatia pelaajalta, joka on tottunut pakkomielteiseen grindaamiseen eikä taktikointiin. Ärsyttää ihan huono. Oon yrittänyt tappaa 100 vuotta tätä ukkelia. Ja halusin vain nytkin ottaa teidät mukaan todistamaan tappiotani. Tämän bossin resistanssi on erittäin korkea, ja tämän vuoksi meidän on mahdotonta kukistaa häntä, elleivät hyökkäyksemme osu juuri oikeaan time windowiin. Mä oon oikeastaan grindannut kaikki mun ukot legendiin asti, ja siltikin tämä ukko periaatteessa pitäisi olla ihan voitettavissa, mutta kun siihen ilmestyy semmonen targetti, ehkä noin 1,5 vuoron ajaksi sä et voi sitä ennakoida, ja sä et voi mitenkään osua siihen ajallaan. Sen takia halusin vain näyttää tämän raivostuttavan tappelun teille. Jos vaikka samalla pääsisikin todistamaan onnen kantamoista. No niin, nyt keskitytään, nyt lähdetään. Maailman paskin bossi. Tässä on maailman paskin bossi. Nyt lähtee. Nyt lähtee ukot tulille, niin sanotusti. Pum, pam, popopai. Elikkä nyt vaan ihan hulluna näitä defensiivisiä buffeja lähdetään nostamaan heti alussa. Nyt keskitytään. Nyt keskitytään enemmän kuin koskaan. Näkyykö tuolla? Ei näy kameraa ja kaikki muukin meni varmaan vituiksi. No, toivottavasti pelisentää alkaa. Noniin. Eli defensiiviset buffit tulille. Like nobody's business. Power break, Paladin Wall, Full Break, Magic Break, Shelga. Warriors hymni pelataan vasta myöhemmin, kun meillä on tilaisuus. Ei ole mitään väliä, mitä damakea se tekee tässä vaiheessa, koska me tullaan kuitenkin nostamaan defenseemme ja tekemään globaali kure yhdessä vaiheessa. Tämä on maailman paskin bossi. Nytten ensin hulluna defenseja. Mä lopetan sitten videon, kun mä suutun tarpeeksi. Mä suutun ihan kohta. Elikkä Fire Breath, joo, se on ihan ok, kun tulee targetti, saattaa tulla, se on ihan täysin randomia, että tuleeko se vai eikö se tule. Sitten voitaisiin laittaa Lucky Stars, että saadaan chaini aloitettua, Heathen Frolic Sarabande sen takia, että se tekee vähemmän loitsudamakea. Sitten voitaisiin laittaa Harrior's Hymni jo pikkuhiljaa, mä en tiedä kuinka, nyt mä tein virheen, mun olisi pitänyt tehdä globaali kure, älä kuole. No niin, kato, targetti tuli ja mä en kerkeä mitenkään siihen mukaan. Nyt mulla on vasta Wind Chaini aloitettu ja toi katoaa tosta ihan lähiaikoina, joten we won't be bothering with that just now. Ehkä sit ensi kerralla, kun se targetti tulee siihen, niin meillä on jotain, edes jotain toivoa osua siihen. No niin, nyt keskitytään. Mä kerkeen lyömään targettiin, mutta huomaatte, että se ei vielä tässä Chainin vaiheessa auta mitään. Katsokaa. Kattokaa, ei tipu targetti tarkees hyvin. Ainoastaan toi mun yksi toisiksi alin ukko pystyy tiputtaa ton targetin ykkösellä. Ja just sitä tarvitaan. Nyt mä kuolen, eiks niin? Mä tein virheen. En kuollu ihan vielä. Nyt mä tarvitaan äkkiä se kure, muuten mä kuollaan. Tää onkin vähän surullinen yritys. Pitäisikö mun yrittää heti uudestaan? Suututtaa. Suututtaa suunnattavasti. Tässä on maailman paskin bossi. No, meteorsotti. Toi meteorsotti saattaa muuten tulla just oikeeseen väliin, mutta nyt äkkiä Prayer of the Lost. Ei! No niin. Uusiks meni koko paska. Restart. Elikkä defensiiviset buffit, ja tällä kertaa ei laiminlyödä sitä globaali kurea. Kuten huomaatte, kyseessä on raivostuttava vastustaja. Edes kaltaiselleni valioyksilölle, jonka IQ on katosta läpi, niin tämä on erittäin, erittäin haasteellinen tapaus. Kaavin partaani tässä vaiheessa. Tulee kyllä raivost hulluksi, tulee se menee. Siis mä oon niinku pumpannut kaikki muukot legendiin ja mikään ei tunnu auttavan tätä vastustajaa vastaan, koska pitäisi osata pelata. Ja mä vihaan sellaisia juttuja. Power break, full break, paladin wall, magic break, shelga. Sitten täytyy tehdä se Heathen Frolikki vielä, että toi tekee vähemmän loitsuilla damake. Hullu ärsyttävä ukko. Jatketaan tästä. Tästä on hyvä jatkaa. Sano mies, kun lähti työnhakuun. No niin, Paladin Wall. Sitten sen jälkeen kädet jo tärisee. Mä oon ollut niin pitkään tässä asennossa, kun siis ei vaan voita. Kihisee vaan kiukusta. Maailman paskin ukko. Heathen Frolikki. Lucky Stars, nyt tulee targetti, ei tullut vielä. Global Kure, viimeksi ei tehty sitä, saatiin maksaa kalliisti virheestämme.
Ja kohta se targetti tulee ekan kerran näytölle, mun käsittääkseni, ja silloin me ei vielä kerätä sitä. Nyt se vissiin tulee. Joo, me ei kerätä sitä vielä tiputtamaan. Mutta me toivotaan, että meille tulee uusi tilaisuus siinä vaiheessa, kun Wind Chain rupeaa kumuloimaan sitä damakea riittävästi. Mutta näinhän ei siis tule käymään. Mä vihaan tätä bossia ja mä halusin vaan näyttää teille, kuinka paljon mä vihaan tätä bossia. Elikkä jes, jes, jes. Menkää muuten töihin. Menkää TE-toimistoon ja kysykää, että olisiko teille siellä jotain virkistävää ja aktivoivaa toimintaa. Menkää töihin. No niin. Nyt sitten. Ei kerätä enää lyömään tota. Se häviää ihan just. Mut laitetaan kaikki damaget, mitä meillä on, niin peliin. Ja sen jälkeen rukoillaan niin, että... No niin. Nyt targetti on poistunut. Ei se mitään, nostetaan Warriors-hymnillä damakea markkinaalisesti, ladataan Meteor Shots, toivotaan, että se osuu just oikeaan markkinarakoon, mitä ei tietenkään tule tapahtumaan. Mutta jos se Meteor Shots tiputtaisi sen yhden kerran se heikon kohda, ja mikä, unohdin muuten mainita, mikä paskinta, se heikko kohta uusiutuu, ja sit se on tavallaan tehtävä kaikki alusta sen jälkeen, kun sä oot... jos sä et saa sitä niin kuin ötökkää one-hitattua siinä vaiheessa, sillä aikavälillä, kun se makaa maassa. No niin, meillä on resistit ihan kunnossa, meidän pitäisi kestää nämä, me kestetään kohta uusi global cure. No niin, Meteor Shots tuli liian aikaisin, me ei osuttu siihen heikkoon kohtaan. Kattokaa. Pum, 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 pum. No ihan hyvää damakea, mutta siis meidän pitäisi saada paljon enemmän damakea, jotta me voitaisiin päästä tuon resisteistä läpi, sillä Wind Chain vähenee koko ajan. Kuten huomaatte, tuolla ylhäällä se progressiometer on jo puolessa välissä, niin me ollaan käytännössä fucked. Meillä ei riitä niinku resurssit tämän ukon jöötimiseen tai jörnimiseen. Halusin vaan näyttää. Muuten, tämä on maailman paras peli. Siis mä rakastan tätä peliä, mä oon syntynyt pelaamaan tätä peliä, mutta mä en vaan pärjää tässä. Sinne se tuli, mä en kerennyt. Voi... No niin, lyödään, huditaan sitten taas tyhjää ilmaa ja toivotaan, että tapahtuu. Ei tässä... Kato, se osuu oikeaan kohtaan, mutta se ei silti riitä. Mä sammutan tätä video ihan kohta. Mä halusin vaan ilmaista teille raivon. Niin, elikkä... Tääkin... Menisikö tää oikeaan kohteeseen? Hei! Hei, se tiputti sen! Meillä on aikaa, meillä on pari sekuntia aikaa. Paljon tuolla... Noniin, meidän sankari. Hei! Nyt meidän sankari, se pääsee lyömään kristallin fokuksella. Äkkiä! Meteor Shots, invisibreikki. Ei, tää ei riitä. Me ei olla tarpeeksi. Ei, tää ei riitä, hei. Se nousee ihan just muutamassa sekunnissa. Kristallin fokus. Tee se. Nyt tai ei koskaan. Sun on Ei! Teki, ei, vittu liian, ei, myöhässä. Tapa! Kuoleekse! Ei! Nyt kaikki damaget sinne vielä, tosta läpi. Kyllä mä resistin. Jes, nyt hei. Kattokaa, ootteks tekin nähnyt mitään näin kaunista? Tää saattaa riittää. Pum, 9-9-9. Hei! Espanja tekee maalin, Petri Ranta menee töihin, no ei mene, kuka menee töihin, Vespa menee töihin, en tiedä, mutta on verrattavissa globaaliin johonkin mitokondrioiden kivespussien alle kiipeämiseen tämä koko voitto. Mä en ole ikinä päässyt todistamaan mitään tämmöstä. Mä tiesin, että kannattaa nauhoittaa. Toivottavasti se edes nauhoitti, ja lämmin kiitos teille kaikille katsojille. Nyt tuli championi. Ihan uskomatonta. Mä oon syntynyt pelaa tätä peliä. Mä en oo syntynyt menemään töihin, mutta mä oon syntynyt pelaa tätä peliä. Kiitos kaikille. Voitto. Toivottavasti juhlitte kanssani.